Terve, olen Aapo Erkkilä ja työskentelen tällaisten maastolaserkeilainten parissa. Eli siis tällä laserkeilaimella tuotetaan halutusta kohteesta tarkkoja millimetritason 3D-pistepilviä, joista voidaan mitata sitten tunnuksia, esimerkiksi läpimittaa tai pituutta, tai sitten latvuksen tilavuutta, mikä olisi perinteisen menetelmin hyvin vaikeaa, ellei mahdotonta. Jos näitä mittauksia toistetaan useampana ajankohtana samasta metsiköstä, niin pystytään pistepilvien avulla tulkita muutoksia, mitä tapahtuu metsissä. Esimerkiksi kasvaako puut millä tavalla, kuoleeko puita. Ja myös etuna noihin perinteisiin menetelmiin niin pystytään hyödyntämään tätä teknologiaa esimerkiksi uusiin sovelluksiin, tutkimaan puitten oksikkuutta tai lenkoutta, mitä voidaan hyödyntää sitten teollisuuden puunhankinnassa. Laserkeilatessa täytyy huomioida se, että tämä tallentaa niin kuin kaikki näkyvät kohteet, mitä myös ihmissilmä niin kuin pystyy näkemään tietyssä paikasta. Ja sen avulla tutkimaan myös asioita, mitkä olisi perinteisellä menetelmillä hyvin vaikeaa. Voidaan esimerkiksi tutkia aliskasvillisuuden määrää. Tämä laserkeilausteknologia on muuttunut halvemmaksi ja paremmin saatavaksi, niin pystytään esimerkiksi älypuhelimen avulla, jos on laserkeilausteknologiaa, tuottamaan tietoa esimerkiksi puistopuista tai muista helpommin saatavilla olevista kohteista.